Hei Starlight, mitä sinulla on siinä? Tämä vai? Vain vanha amuletti, jonka sain syntymäpäivälahjaksi. Tähän aikaan vuodesta minulla on yleensä nostalginen olo. Tänään on syntymäpäiväsi? Sehän on mahtavaa! Hyvää syntymäpäivää, Starlight! Wow, kiitos paljon, Twilight! Ja minkä ikäinen oletkaan? En ole koskaan tullut kysyneeksi sitä. 732. Ai oikeasti! Näytät vähän nuoremmal... Anteeksi. Kuinka vanha olitkaan? 732. Oletko tosissasi? Kyllä olen. Miksi oikein kysyt? Kerran sä oot prinsessa. Mä oon varmaan paljon nuorempi. Sun täytyy olla ainakin 3000 vuotta vanha. Olen 27! No missä ihmeessä mun siivet sitten on? Miten voit olla niin vanha? No daa, ikuisen elämän taika, Twilight. Mutta tuo on mahdotonta. Vain alicornit pystyvät siihen. Twilight, come on. Mä selvitin sen, kun mä olin 17. 732. Kun hän oli 17. Twilight, olet maannut siinä 3 tuntia. Kun hän oli 17. Oletko ihan kunnossa? 732. Kun hän oli 17. 732. Kun hän oli 17.